Alright, moro vaan kaikille, tässä on Hrani ja tässä videossa mä tuun kertomaan miten artifactit toimii ja mitä substaat sitten tekevät. Mä tuun myöskin kertoa tässä videossa mitkä artifactit on hyviä tietyille hahmoille ja miten niitä artifacteja voidaan saada. Eli mennään vaan videon pariin ja kuinka sitten saadaan näitä 5 star artifacteja. Eli näitä 5 star artifacteja saadaan käyttämällä 20 resin artifact domeineissa pääset R40. Mutta suosittelen tekemään artifact domeineja vasta kun pääset R45, koska silloin sä saat aina niitä 5 star artifacteja, kun R40 sä saat niitä, mutta et ihan aina. Artifaktien farmaamisessa sitten kestää ihan helvetin kauan, että sä saat niinku yhden hyvän biisin. Että that is very shit. Eli sitten artifactit. Artifacteja on 5 erilaista. Harmaa, vihreä, sininen, liila. Kuuluu tonne. 5 star artifactit on parhaita näissä, koska siitä saa enemmän substatseja ja se vaan on parempi. Joka 4 leveliä saat artifactit päivitettyä. Levelit ovat 4, 8, 12, 16 ja 20. Tämä on 5 star artifactin maksimileveli, eli 20. Näitä artifacteja voi sitten päivittää muilla artifacteilla ja näillä voidaan saada erilaisia substatseja tai saada lisää päivityksiä ja artifaktiin. Tämä on sitten yksi paskimmista asioista Genshinissä, koska näistä substatseja sitten on, tai saa niinku randomisti. Ja siihen tarvii niinku NRG jumalan onnea. Artifact statseja voi olla Defi, HP, Attack, Healing Bonus, Energy Recharge, Elemental Mastery, Crit Rate ja Crit Damage. Artifact slotteja on sitten 5, eli Flower, Bloom, Dance, Goblet ja Circlet. Flowerissa main statina aina on tää HP, Flat HP, ja Bloomissa on aina sitten Flat Attack. Ja sitten näissä chanceissa voi olla niinku erilaiset artifactit. Niinku tässä on nyt tää attack ja sitten tässä on vaikka Elemental Mastery ja OP:ta ja sitten jos mennään goblettiin, niin täällä näkyy Elemental Damage Bonus, eli ne vaikka Physically, Cryo, Geo ja Hydro. Ja sitten täällä myös löytyy niinku attack prosenttia kans ja defi ja Elemental Mastery. Ja sitten sirkleteissä on crit rate, crit damage, ja sitten täällä voi olla vaikka attack ja defi ja niin. Jokainen artifact substat tekee jotakin, niin aion kertoa nytten mitä ne tekee. Energy rechargeilla voi saada elemental boostin nopeammin ja hyvää niinku supporteille, jolla on niinku high energy cost. Elemental Masterilla saat enemmän Elemental Reactions damagea ja on 8 erilaista Elemental Reactionsia. Ja on sitten 3 erilaista Elemental Reaction tyyppiä. On Amplifying Reaction, Transformative Reaction ja Crystallization. Melt ja Vaporize kuuluu tonne Amplifying Reactioniin, koska niillä voi saada enemmän damagea ja niillä voi kritata. Ja Transformative Reactioniin kuuluu esimerkiksi Electro Charged ja Jatteri, koska niille ei pysty kritata ja ne skaalaantuu sitten Elemental Masterille ja sen hahmon levelillä. Crystallizationiin sit kuuluu vaan Crystallize, mutta ei ketään niinku käytä sitä, niin useless. Defi, HP ja Attack on tällaisia simppeleitä, eli ne vaan nostaa niitä Attackia ja HPtä ja Defiä. Healing bonuksella saa enemmän healia. Ja sitten on Crit Damage, joka tekee enemmän bonusdamagea sitten kun hyökkää ja sitten crit-ratalla sitten kuinka usein sä tuut crittaamaan ja tuut käyttämään tätä crit-damagea. Crit rate ja crit-damage on niinku ne tärkeät statsit main DPSlle. Ja kannattaa niinku saada 1-2 ratio, eli ainakin 50% crit rate ja 100% crit-damagea. Pienemmällä AR-tasolla ei niinku tarvii huolehtia artifact statseista ihan paljon. Jotkut artifact statsit, jotka näkyvät main statseissa, eivät aina ole niinku substatseissa. Esim. Healing bonus, se voi saada vaan sirkleteissä ja gobleteissa voi saada vaan elemental damage bonus. Mennään vaan sitten seuraavaan aiheeseen, eli artifact setit. Ensinnäkin on sitten aika paljon näitä artifact settejä, niin en tule luettelemaan niitä ihan kaikkea. Mutta monella artifactilla on 2-piece ja 4-piece set bonus, jotka sitten parantaa hahmoa tai huonontavat, riippuu niinku artifactista.
Jotta sä saat tän 2-piece artifact setin, niin sä tarvit niinku kaksi tällaista samanlaista artifactia, eli vaikka tällainen bloomi on sama piece ja sitten tää floweri on vaikka samaa settiä. Jos sä haluat niinku 4-piece setin, niin sit sä tarvit niinku 4 samanlaista artifactia, eli goblettiin vaikka ja sitten sandsiin, bloomiin ja sitten floweriin. Monessa niinku artifact showcaseissa niinku näytetään, että sulla on niinku 4 samanlaista artifaktia ja sit sä huomannut, että täällä on yksi tällainen, joka ei kuulu. Koska näitä artifakteja on niinku 5 ja sitten kun sä saat tän 4-piece set bonuksen, niin sä voit niinku pistää yhden off-pieceksi, koska niitä 5 ei tarvii. Sä voit niinku, jos sä niinku pistät tän 5, niin sitten sanotaan vaan 5 ja sitten sun ei niinku tarvii pitää sitä samaa settiä, niin että sä voit niinku vaihtaa yhden artifaktin pois eri settiin. Eli ei ole niinku väliä, että mihin artifact slottiin niinku pistää. Mitkä on sitten hyviä tietyille hahmoille? Se niinku riippuu oikeastaan niinku siitä hahmosta ja sen abilityistä, koska hahmot niinku skaalaantuu eri lailla. Esim. Otetaan nyt huutaa vaikka esimerkiksi, eli pistät vaikka HP-prosentin tänne, koska täällä sen talenteissa lukee, että se tarvii niinku HP tai että saa tän attack increase. Ja jos mennään vaikka Eulaan, niin täällä ei niinku lue mitään max HP:ta missäkään sen talenteissa tai passive talenteissa, mutta sit jos mennään vaikka tänne, niin täällä sitten lukee, että se tarvii energy rechargea. Koska joka 1% niinku sadasta energy rechargeista saa 0.4% electric damage bonusta. Jos mennään vaikka noilleen, niin sit täällä niinku lukee, että se tarvii defiä. Niin tossa on niinku defi ja sitten tänne niinku vaan pitäisi laittaa niinku tää defi sandi sille. Kannattaa niinku aina pistää tää elemental damage bonus gobletti siihen elementtiin, millä se hahmo on. Mutta jotkut hahmot niinku Eula ja Razor tarvii niinku tätä physical damage bonusta, koska heidän skillit ei niinku toimi. Ne ei toimi niinku elemental skilleen paljon, niinku tää ei nyt niin paljon tee, ja sit tää käy nyt niin paljon, tää niinku tää vaan niinku boostaa tätä physical damagea, ja tääkin sitten tekee tuota physical damagea, että niinku kannattaa sitten vaan niinku lukea sitä kittiä ja katsoa, että onko se hyvä niinku physicalille vai sille elemental damagelle. Mä en sitten ihan kaikkia niinku asioita lisännyt tähän videoon, että mä oon pistänyt sinne deskiin sellaisen linkin, jossa pystyy sitten niinku lukee tämän mun skriptin, minkä mä oon kirjoittanut. Voi olla, että mä niinku selitän tän kans niinku aika huonosti, koska mä oon aika huono selittää niinku asioita, mutta yritin tota parhaani tekemään tätä opasta. Eli se oli kai siinä. Jos piditte videosta tai tää video auttoi sua, niin painakaa tilausnappia ja pistäkää kans like, jos piditte. Striimaillaan tuolla Twitchissä, twitch.tv/ohnani.tv, siellä Genshinia striimaillaan. Ja joo, nähdään sitten seuraavalla videolla. Moro!